هي قالت لي ما كاينش الخدمه ولا المجمر في الاخوان هذا الساعه 20 Sin hueso, 95. Con 95. Que sin euros es... el euro 95. Se on 9,5 euroa kilo, ei se ole mitään halpaa. Haluatteko te ostaa chicken in live or what you want? They kill it. Or eggs. Ja Espanjaksihan tämä on lenguado, todella herkullinen kala. Joo. Jokaisessa kodissa leivotään leipä varmasti kerran tai 2 päivässä, mutta paistetaan täällä. Tuolla nimenomaan näette kuinka ihana leipäuuni. Eli siinä sen hyvän leivän salaisuus on, että se paistetaan tuossa isoissa Whole community bakes their bread in there. They do it at home. My people fear of you, and some of them may laugh. Pasat itse ja sitten huomenna taas on tuoretta pelto täynnä. Naisten juhlaa. Miksi joku pitää olla aina viimeinen? Nyt saa tulla eka. This is better. Fresh. You have no deal. I have no deal about
No niin, nyt taas tehdään pysä. Hyvä, okei, ootteko te kaikki nyt kuullut? Tulkaa vähän lähemmäs toisiaan. Tämä on aina tämä aukio suljettu, sinne ei pääse kukaan. Paitsi sitten kun kuningas on paikalla, niin hänelle esitetään vaikkapa armeijaa ja muuta tällaista tässä aukiossa. Siellä näkyy yksi kaunis moskejan torni, näettekö sieltä iso kova-ääninen. Tuo koristettornit ovat silloin kun kuningas on täällä, hän ei välttämättä Afrikasta Karatsissa, mutta hän käy täällä virkaassa voimaan. Silloin täällä on jokaisen päästä ilmavoimia, maavoimia ja laivat. Assis, otro lado, gente normal. Tätä kutsutaan naisten markkinapaikaksi. Ja syykin siihen on selvä. Naiset tulevat tänne myymään kaikkia, niin he samalla näkevät kaikkia kivaa. Täällähän on valtavasti kultaa, joka kiiltää. Täällä on jopa 8 karaatin kultaa. Eli se, joka haluaisi ostaa tätä kultaa, hänen täytyy itse tietää, mitä ostaa. Ja kullan markkinahinta maailmassa on aivan sama. Ainoastaan se työ sitä esinettä. Nos vemos. Tämä ei ole mikään painokuva tässä täällä. Ja tähän myöskin toimii se, että on yksi puoli ja sitten toinen puoli. On juhlapuoli ja vähän arkisempi puoli. Tai al revés, como va? Al revés. La luna es el sol. Luna y sol. Pequeños para mesas, historia de África también para una mesa. Siinä on sitten oikein Afrikan vaikutteita, siinä on jo elefantteja ja Ahora como kaikkia. un cuadro en la pared. Se olisi kyllä aika upea sen pöydän ääressä kiitos, kun keksisi tarinoita ja jokainen lisäisi. Estos son trabajos de hombres porque No está nyt tecido a lopultakin mano. päästään asiaan, nimittäin kaikki maltoja semmoinen hyvin monta kertaa katsotaan naisten työksi, mutta nyt päästään miesten töihin. Miehet tekevät tätä. Tuolla vesissäkin kellareissa on isoja tämmöisiä saleja, joissa kudotaan puilla kankaita. Ja tässä on juuri sitä agavesilkkiä. Siinä on siis Afrikan auringon lasku ja tässä on joku muu sitten. Tässä ei ole aurinko noussutkaan tässä seuraavassa. Bueno, por favor, señora, muchísimas gracias. No tienes nada más bonito? No, nada. Eso es que hay. So, first, before anything, Happy New Year for everybody. Okay, we have a lot of things. I will give you just so brief and short idea about what do people need or use. Okay, like mausteita, musta mentolia, ginsengjuurta, mintoteita, laikutusteita, stressiöljyä, krapulaöljyä, roosahoidetta, myskikoiva parfyme, ihmevoide 1 en ihmevoide 2. Plus argan oil and hieruntaöljyä. Por favor. Okei, aloitetaan. ¿Qué quieres que ponemos primero? So, directamente. Mennään lauseisiin. Täällä on... Autolle.
poikas tämä Muhammed oli. Mutta eikö ja mitä, poika meni ja otti vaimon sitten heti kohta valtaisottumalle päästyään. Hän otti tällaisen nähdä lehdessä ja televisiossa hänen kasvonsa silmin nähtävä uutuus, että lehdet saivat kirjoittaa hänen häistään, hänen vaimostaan. Ja sitten kun pikkuinen Hassan kuollumas sitten joskus tulevaisuudessa, kun hän syntyi. Muhammed VI teki muutamia uudistuksia silloin, kun hän tuli kuninkaaksi. Hän esimerkiksi lopetti sen isänsä haaremin, laittoi tytöt eläkkeelle. Ja hän sulki erään tällaisen, hän myöskin laittoi viralta useamman lääkärin, jota hovissa oli, koska isänsä oli tietysti tarvinnut monenlaista lääkäriä. Muhammed VI oli nuori mies, ei hän tarvinnut tohtoreita. Hän joutui sitten tietysti palkkaamaan uudestaan lastenlääkäriin ja gynekologin, mutta että kaikki muut spesialistit saivat takaisin maahan ja palautti jopa heille jonkin verran omaisuutta. Hän laittoi aviottomien lasten aseman kuntoon ja myöskin orpaliolle, koska se on jälleen sellainen harrastus, joka vie rahaa. Mutta toinen tapahtui syntymäpäivän juhlissa tuollaisessa yksityispalatsissa, jossa hän oli juuri poistunut pöydästä, kun sisään astuivat armeijan miehet ja aloittivat tulituksen. Ja toinen tapahtui, kun hänen yksityislentokoneensa kaapattiin ilmassa ja yritettiin pakottaa laskeutumaan muualle. Joten hän oli hyvin varovainen liikkuessaan. Hän ei paljonkaan antanut tietoja, että mihin hän on menossa. Ja kun jokaisessa kaupungissa on palatsi, joko virallinen palatsi tai yksityispalatsi, niin kun hän liikkui Marokon alueella ja hän jossakin palatsissa asui, niin 6 muussa palatsissa. No, tuo Tanher oli siihen aikaan sellainen, voi sanoa, että vähän niin kuin Monaco. Se oli paikka, johonka tulivat ympäri maailman taivaanrannan maalarit ja sinne tulivat vauraiden perheiden nuoremmat pojat, joille ei ollut varattu ei sotilasuraa, eikä omaa tilaa, eikä papin uraa, niin siinä vaiheessa he etsiytyivät sitten Tanherin etsimään omaa itseänsä. Sinne tulivat pikkuiset karkurit ja ryövärit ja muut. Sieltä siihen aikaan sai ostaa mitä hyvänsä. Jos halusi ostaa alkoholia tai huumeita tai tupakkaa tai tyttöjä tai poikia tai ihan mitä vaan, niin Tanherissa se onnistui. Kaikkihan te olette kuulleet sellaista elokuvasta kuin Casablanca. Siinä on tuo Bye bye. Eli siinähän Humphrey Bogart, kumpikin on ulkomaalaisen perustama, toinen on Hyatt-hotellissa ja toinen on siellä keskikaupungilla. Mutta että juuri Tanher olisi sopinut paljon paremmin sen elokuvan kulisseiksi. Tanherissa on esimerkiksi tämmöinen Café Paris, joka istuisi kuin nenäpäähän juuri sen Rixenbadin paikalla. Jos et ole koskaan tuota elokuvaa katsoneet, niin katsokaa ihmeessä. Sieltä tulee sellaisia kuolemattomia sanontoja, kun soita se vielä Sam ja Louis, ja uskoisin, että tämä on pitkän suhteen alku. Kaikkia tällaisia. Se on kyllä 1800-luvulta, ei sen vanhempi. Aikanaan tämä Ceutan kaupunki, niin se todellakin oli kaupunki, joka oli vuoron perään dynastioiden omistamana. Siihen aikaan, kun roomalaiset pitivät täältä valtaa, niin keisari Otto ensimmäinen tai toinen, hän oli kummallinen mies, joka ajoi partansakin joka päivä, niin hän yhdisti tämän Ceutan kaupungin jo Andalusiaan. Mutta myöhemmin tätä piti hallussaan esimerkiksi Mursiassa syntynyt kapinallinen muslimi ja
Señoras y señores, rogamos su atención, por favor. En unos instantes va a comenzar el vídeo demostrativo de seguridad. Mesdames et messieurs, votre attention s'il vous plaît. Dans quelques instants va commencer la démonstration de sécurité. Ladies and gentlemen, your attention please. In a short time, we will start showing our safety instructions. En el bolsillo del asiento situado frente a usted, encontrará nuestra ficha de seguridad. Dicha ficha muestra las salidas de emergencia, así como instrucciones para colocarse el chaleco salvavidas. Dans la poche du siège situé face à vous, vous trouverez notre fiche de sécurité. Vous y trouverez la localisation des sorties de secours ainsi que la manière de mettre votre gilet de sauvetage. In the pocket of the seat situated in front of you, you can find the security flyer. This shows the emergency exits and the way to put your life jacket on. El timbre de alarma se compone de 7 sonidos cortos y uno largo. Cuando escuche el timbre de alarma, le rogamos que siga las instrucciones de la tripulación. Le signal d'alarme se compose de 7 courts et 1 long. Lorsque vous entendez le signal d'alarme, vous y suivez les instructions de l'équipage de bord. The security belt gives an alarm signal of 7 shots, 1 long sound. When you listen to the alarm signal, please follow the instructions followed through. Póngase ropa de abrigo. Saque su chaleco salvavidas del cajón y póngaselo. Vuelva a su asiento y permanezca sentado. Habillez-vous chaudement. Prenez le gilet de sauvetage situé dans les bacs réservés à cet effet et enfilez-le. Retournez vous asseoir à votre site. Put on your warmer clothes. Take the life jacket out from the basket and put it on. Go back to your seat and remain seated. Cuando comience la evacuación,